8. Lyhyt oikein 2. Puoli pitkä vasen eri, kirraa vähän. Ja nyppy aivan saatanan pitkä oikee, kirraa paljon lopussa. 2. Pitkä vasen K tiukka yli. Pitkä vasen K tiukka yli. Oikee täys. Ja nyppy 3. Lyhyt oikee helppo ja vasen helppo 6. Vasen K 2. Pirun pitkä oikee eri 130. Vasen loiva yli 8. Lyhyt vasen yli pitkän 3. Oikee K 3. Oikee K 3. Vasen helppo. Jatkuu 3 vasen loiva yli pitkän 100. Ja vasen nopee pyöree. Vasen nopee pyöree 2. Oikee K 3. Vasen nopee. Ja oikee helppo 2. Vasen eri 3, pitkä oikee nopee kirraa paljon 3. Pitkä oikee nopee kirraa paljon 3. Puoli pitkä vasen nopee 3. Nyppy oikee täys miinus 6. Lyhyt oikee yli ja vasen K jatkuu 3 vasen eri yli 2 5. Nyppy 3. Oikee nypyltä oikee K sumppu 2. Vasen nopee, kirraa ja lopussa yli 3. Ja nypyltä vasen nopee 4. Tästä nypyltä vasen nopee 4. Pitkä oikee eri kirraa lopussa yli 5. Ja nypyltä vasen nopee pyöree 3. Oikee täys yli 120. Oikee täys yli 7, puoli pitkä vasen eri, lopussa yli 4, pitkä oikee K 3, pitkä oikee K 3, vasen täys yli 130, nypyltä vasen eri yli, aukee 2, lyhyt oikee yli 7, pitkä oikee loiva miinus 3, vasen loiva miinus sumppu, 9. Lyhyt oikee K, 7. Lyhyt vasen, jatkuu vasen loiva, 5. Oikee vasen helppo yli, 3. Pikkunyppy 5. Oikee täys yli, 8. Vasen helppo 7. Lyhyt vasen 3, pitkä oikee eri kirraa. Pitkä oikee eri kirraa, 3. Vasen helppo 4. Täällä on se auto. Pitkä oikee helppo 3 ja vasen helppo yli. 3, lyhyt oikee K. Ja lyhyt vasen eri, 8. Nyppy 161. Nyppy 161 ja nyppy 5, rytky 8. Oikee täys 8. Vasen täys 7 ja nyppy 3, lyhyt vasen 3. Oikee loiva jatkuu oikee nopee 8. Oikee loiva jatkuu oikee nopee tästä 8. Ja nyppy 5. Vasen täys yli, jatkuu vasen helppo 5 ja maali. No niin, saihan siihen vähän tuttu. Noin.